2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Avasassa tosiaan on kaiken kaikkiaan jopa 800 mopotaksia. My name is Masai. I come from Jinka. I have 5 week driver in Avasa taxi. Ja sitten hallintolaitteet hallintaan. Jarrut. Washing. Kiet pelaa. The first night. Lyhyet, pitkät valot. Ja vilkutkin toimii. Ja minkälainen mylly on sitten tuolla konepelin alla hyrräämässä. Pienipä tuo näyttää olevan, mutta sitkeä kun kuuttakin henkeä jaksaa kuljettaa. 8 tuuman renkaat löytyy. Ja 2 Pekkaahan okay. Tämä saa vaikka kumoon. Ja komiasti nousee edestä. Yes. Ei muuta kuin vaan. Tervetuloa Avasaan.